Niitä semmonen kiva polvenkorkunen kaveripassi. Aivan ei lapaan tullut. Voutilainen. Voutilainen eteenpäin. Eemalle ei tule kiekko, voisi alueelta. Ja siitä tulee jo tämän ottelun avausmaali. Viivasta hyvä toimitus Viljaselta ja maalin edustalla. Simon suoralta saa mailansa väliin ja näin vierasjoukkue Sport menee 1-0 johtoon. Kuin salama kirkkaalta taivalta tämä maali tuli. Simon Suoranta avaa tämän kauden maalisarakkeensa. 1+1 tehot ovat Simon Suorannalla tältä kaudelta. Kolmas ottelu on siis kyseessä. Voutilainen ei saa aivan niin tarpeeksi ruutia tuohon purkuun, että se keskellolle menee. Viljanen toimittaa propellia maalin edustalle ja Suoranta silmä käsi.